tehdään yhdessä sitä, mihin ei yksin pystytään. Eli kerätään resursseja täällä paikallisilta yrityksiltä, ihmisiä ja koneita. Ja myydään niitä yhdessä paketissa tähän tämmöiselle isolle hankkeelle. Tämän Fennovoiman Hanhikivi-hankkeen innoittamana on syntynyt Atomi Infra, jossa on tällä hetkellä 9 yritystä, 1000 ihmistä, 300 miljoonaa liikevaihtoa ja 1000 konetta. Ja niitä tarjoamme tähän hankkeessa. Yritysten pitää lähteä verkostoitumaan ja tehdä yhdessä sitä, mitä eivät yksin kykene tekemään. Ensi vaiheessahan tämä tarjoaa tätä infra- eli maanrakentamista hyvin monenpuolista. Esimerkkinä tämä Hanhikivin tie, joka tässä on taustalla, ja kaikenlaista kunnallistekniikkaa ja myöhemmin hyvin paljon betonirakentamista ja talonrakentamista ja hyvin monipuolisia erilaisia tehtäviä. Alueen talouteen se vaikuttaa positiivisesti ilman muuta todella pitkään. Ja yrityksille se tuo mahdollisuuksia uusiin liiketoimiin. Semmoista, mitä täällä ei ennen ole ollut, niin semmoistakin tulee myös näiden perinteisten lisäksi. Mielestäni eri tahojen alueellinen yhteistyö ja verkostoitumisen osaaminen ratkaisee sen, miten me tästä hankkeesta paikallisesti hyödymme.